Niin tekisin minäkin, mutta... Mutta mitä? Mutta sinä et tahdo. Joka tapauksessa pyydän, että saan tänään antaa pestä täällä salissa. Me siirrämme sinun kirjoituspöytäsi toiseen huoneeseen siksi aikaa. Sinähän tiedät varsin hyvin, että minä valmistelen saarnaani, jonka minä aion esittää piispan tarkastuksessa emäkirkossa ylihuomenna, ja että minua ei saa silloin häiritä. Mutta senhän sinä varmaan tiedätkin, sen takia sinä tämän juuri teet. No tuota en tullut ajatelleeksi. Suo anteeksi, mutta rakas ystävä. Etkö sinä voisi siirtyä yliskamariin siksi aikaa? Saisit olla rauhassa. Karolina on jo täällä ja meillä on vesikin valmiina. Kun kerran täytyy luututa, tiedäthän oikein todella. Ei. Ja kun minä sanon, että ei, niin se tarkoittaa, että ei.